Musiikkialan konkari Meiju Suvas on nähnyt ja toteutusalalla melkein enemmän kuin laki sallii. Kauppa-apiston nainen aloitti taustalaulajana sekä rumpalina ja siitä se ajatus sitten lähti. Niin se kyllä näkyy hänessä. Ja se oli sitä diskotanssien aikaa. Ja hän kouluttautui ja harrasti sitä diskotanssia ja siinä tuli se räväkkyys, niin hän sai ihmiset mukaan. Mutta kun tulee musiikki, niin meillä lähtee automaattisesti liikkumaan. Kun on koko ajan on sitä musiikkia tekemistä.